Joko äänittää? Joko nauhoittaa? No niin, kuvaako? No niin. Olemme saapuneet tänne. Sitä ei ole sieltä tässä niinku puhumaan. Ei, me sinne pitäisi päästä. Ei. Kun meidän siis tiimi on... Anteeksi, tähän me tähän yllättävällisesti. Ja sitten kun tähän tietysti... Mitä tää on? Vielä kerran. Mitä sillä virhakentalla tarkoitetaan? Episodi 6, jakso 6. Terve internet, missä Hani? Hei! Miksi me ollaan täällä, Hani? Missä me ollaan? Me ollaan valtiovarainministeriössä. Mhm, niin ollaan. Ja me tässä keskusteltiin juurikin Handi-hankkeen koulutuksesta, mikä oli hankinta 2020 koulutukset. Kyllä vain. Sano Hani nyt sen verran ainakin tuohon meidän kameralle, että mitä me tehdään tässä. Hei! No me suunnittelemme hankinta 2020 koulutusta, verkkokoulutusta, hankintojen digitalisoinnin. Muutosjohtamisen tueksi kaikille hankinta- ja talousalan ihmisille. Äärimmäisen mielenkiintoista. Tuolta voit kuvata vähän mitä on tähän mennessä. Siis THL, niin. Maanmittarit, THL. Ilmatieteen laitos. Niin. Tuleeko apteekin hyllytä? Niin. No 20 vuotta, niin. Ei 10 vuotta. Ei tilhaa ne kauan. Pieni pyöritellyt, niin kyllä nämä henkilötkin nimetkin niin, tulee niin. Suoraan. No, ja mä ajattelin tuohon tilaamiseen, niin tietysti yksi villiveto voisi olla eduskunta. Hankintojen digitalisoinnin toteutusohjelma. Mm-hmm. 7+1 modulia. Ja siinä on kaikki animaatiojuttuja ja kaikkea kivaa. Ja hirveän määrä asiantuntijoita. Kuinka kohon monta kouluttaa kaiken kaikkiaan? Noin. Parisenkymmentä. Joo. Joo. Vähän vajaa. Ja tässä pistetään e-oppiva tiimi kovasti koitokselle, koska tässä on niinku paljon liikkuvia osia, mutta toivotaan, että prosessi kestää, luotetaan prosessiin. Kyllä, me luotamme e-oppivaan. Me luotamme teihin. Me luotamme teihin. No niin, se on siinä. Hyvä. Hyvä, se riittää. Handi käsitellään. Saako Hani syödä? Niin. Hani syödä. Handi on melkein kuin Hani. Niin joo, Handi on melkein kuin Hani. Hyvä muistisääntö. Saako poistua? Saat poistua. Kiitos. Hän saa syödä. Kiitos ja anteeksi. Ihan hyvä. Hauskaa mun lomaa. Joo, hauskaa sun lomaa. Mitä muuta tehtiin, niin käytiin tapaamassa Niina Nissilää. Ensinnäkin vähän työpajajuttuja ja palvelumuotoilua. Itse asiassa ei tainnut olla palvelumuotoilu se virallinen termi, mutta tämmöistä inhimillistä valtiohallintoa, empaattista valtiohallintoa, siitä puhuttiin. Mä muistan sen Annin jonkun lauseen joskus, että hän sanoi, että kun olisi niin paljon kaikkea, mutta ei kerkeä tekee, niin olisiko tästä niinku työkaluksi myös teille, että voisitte jakaa tämän koulutuksen, katsokaa tämä. Että tässä on nämä niinku perusprinsiipit ja sitten toki, että niinku se oli hyvä, että meihin voi aina ottaa yhteyttä. No, siis se... jos sit pystyy jotenkin vaikka mistä on meidän verkkosivulta jonnekin, tai joku paikka, minne niin kuin päästään silleen, että voi niin kuin laittaa linkin. eoppiva.fi, jos sä käyt puhumassa tätä samaa juttua. Niin kuin... Me ollaan noin 60 kertaa tänä vuonna käynyt puhumassa tätä samaa juttua. Niin, jos vaikka 30 kertaa saisi vähennettyä silleen, että ihmiset katsois tän ja sen jälkeen ne pyytää, ja sitten on vähän lämpimämpi se liidi. Se, mikä siitä voisi olla hyvä, on se, että päästään ehkä tosiaan vähän niin kuin nopeammin niin kuin sit sen asian äärelle, koska ne on vähän niin kuin jo makustellut sitä asiaa valmiiksi. Niin no se, siinä se voisi auttaa. Ja Nina kävi myös studiossa ja saatiin hyvä videosetti aika. Tiimini tehtävä on auttaa valtion virkamiehiä asiakaskokemuksen kehittämisessä. Me tarjoamme digitalisaation tukea silloin, kun sinä sitä tarvitset. Kotuksen virkakielikurssi, eli hyvä virkakielikurssi, saatiin tehtyä tuossa ja käytiin aika pitkät kuvaussessiot ja kouluttajat ja kuvaajat ja kaikki olivat hyvin, hyvin lopen uupuneita lopuksi, mutta hyvä tuli. Tehdään siihen vielä sitten jälkituotantona kysymyksiä ja sitä tehdään semmoinen oikea verkkokurssi ja siitä vielä ensi viikolla jatketaan, mutta se vaikutti nyt hyvin onnistuneelta projektilta. Kova duuni, mutta toivottavasti sitä apua. Riippuen ja johtuen rakenteita saa nykyään käyttää, mutta käytä niitäkin harkiten, jotta tekstisi ei tule liian huvittavaksi. Me käytiin tuossa henkilöstöjohdon foorumin tilaisuudessa vielä sitten katsomassa. Toi Katri Saarikivi oli puhumassa tulevaisuudesta ja empatiasta. Tosi kiinnostava setti. Tutkimusten mukaan, jos ihmiset kilpailee keskenään, niin silloin aivot eivät synkronoitu. Mutta yhteistyön aikana näin käy kyllä. Tällaiset ryhmäjaot ja keskiarvot, jos ajatellaan, että musta on, esimerkiksi kun puhutaan asiakassegmentoinnista, niin silloin yleensä menetetään se, mikä on kaikista arvokkainta asiakaspalvelussa. Tässä on mun tämmöinen koottu lista teille siitä, että mikä estää empatiaa ja mitä voisi heti huomenna lähteä puhumaan.
tunnetiedon puute estää tehokkaasti empatiaa esimerkiksi netissä, mutta vaikka tälle kasvotusten. Ja siitä, jos tunteista ei saa puhua ja siitä ei saa ottaa huomioon, niin silloin empatia ei voi toimia täysillä. Tiukat roolit saattaa estää empatiaa, silloin ei olla läsnä ihminen ihmiselle, vaan toimitaan niiden roolien takaa, joka voi epäinhimillistää ja siten estää empatiaa. Kilpailu estää tosi tehokkaasti empatiaa. No niin, heippa, tässä oli kaikki tällä kertaa, ja tää on hirveän hassakka, nyt ihmisiä pyörii täällä, niin ei voi oikein täällä vetää tätä vlogia loppuun, mutta ensi viikkoon, moro!